Ja morjesta vaan kaikille, se on Max Vintilä taas, ja tervetuloa Max Vintilän kanavalle. Tänään teille olisi pientä kanava-updatea tarjolla, ja me puhutaan tänään hiukan tästä meikän YouTube-kanavasta sekä meikän Twitch-kanavasta. Ja aloitetaan ihan ensimmäisellä semmoisella pienellä mainoksella, eli 6.10. eli tämän videon julkaisusta seuraavana päivänä. Oikeastaan vähän tulee nopealla varoitusajalla sinänsä, mutta nopeat syövät hitaat, joten kaikki, jotka tämän kerkevät katsomaan ennen sitä, tai mahdollisesti sen aikana, niin tosiaan huomenna, eli 6.10. keskiviikkona kello 12 aloitetaan Battlefield 2042 betaan niin striimi. Eli silloin tosiaan kello 12 aloitellaan striimaamaan Battlefieldia ja katsellaan niin vähän, että minkälainen peli on kyseessä. Sama toistuu sitten heti torstaina perään, eli 7. päivä katsotaan silloin kanssa, että silloin katsotaan kanssa siis vähän, että minkälainen tämä Battlefield oikein, tämä uusi Battlefield on, minkälainen, miten beta toimii ja näin. Siitä toki on myös sitten kanavalle, tälle YouTube-kanavalle tulossa video beta-mietteitä, kuten tuli myös Call of Dutysta, mutta näin myös, jos haluaa tulla tervehtimään ja katsomaan livenä, niin se onnistuu meikän Twitch-kanavalla, eli twitch.tv/maxfin. Ja sen lisäksi sitten heti vielä 8. päivä me aloitetaan meikän kaverin kanssa Far Cry 6 läpipeluu. Eli jos olette kiinnostunut Far Crysta ja haluatte nähdä minkälainen peli se mahdollisesti on, niin tulkaa ihmeessä katsomaan meikän Twitch-kanavalta. Se aloitetaan siis Far Cry 6, varmaan aloitetaan about siinä kello 16. Tarkemmat tiedot sitten löytyy mahdollisesti tuolta Twitchistä. Mutta tosiaan semmonen pieni update tuosta Twitchistä. Ja voidaan aloitetaan nyt vaikka ihan siis ensimmäisenä, että meikä on tosiaan ruvennut taas striimaamaan. Ja ihan ajatellut tällä kertaa, että ihan toden teolla lähdetään kokeilemaan, että minkälainen toi striimaamisen maailma on. Meikä on nytten oikeastaan syyskuun kokonaan striimasin käytännössä joka toinen päivä. Meikä ei ihan vielä semmoista tarkkaa niin aikataulua on vielä kehittänyt, mutta meikä yrittää siis silleen, että vähintään joka toinen päivä striimaisin. Ja tällä hetkellä se on mennyt oikeastaan sillä tavalla, että keskiviikkosin, perjantaisin, lauantaisin, sunnuntaisin. Koska meikällä on maanantai, tiistai ja torstai, meikällä on World of Warcraftissa niin raidipäivä, niin silloin on aina vähän huonompi striimata, ja silloin ei välttämättä ihan kerkeä, mutta ainakin näin alustavasti meikä on yleensä pyrkinyt siihen, että tosiaan keskiviikkosin, perjantaisin, lauantaisin ja sunnuntaisin, ja sitten niissä välipäivinä vähän miltä aina tuntuu. No tämmönen ainakin on tarkoitus nytten, ja tulkaa ihmeessä katsomaan, minkälainen Twitchi tosiaan meikältä löytyy. Tulkaa heittämään kommenttia, juttelemaan, siellä voidaan vähän henkilökohtaisempia asioita jutella, mitä ei välttämättä täällä aina YouTubessa välttämättä niin jaksa ja kehtaa kertoa, koska sama asia se periaatteessa on siellä Twitchissä, mutta anyways, kuitenkin siellä voidaan sitten vähän henkilökohtaisesti one-on-one keskustella, tai montako teitä sitten ikinä sinne tuleekaan. Mutta ehdottomasti tulkaa tsiikaamaan meikän Twitch-kanavaa ja käykää followaamassa ja mahdollisesti subscribeaamassa, jos teiltä vaikka löytyy Twitch Prime. Joo, ei nyt mennä kuitenkaan sitä Twitch Primea lähetä mainostamaan kuitenkaan sen enempää. Ja semmonen tavoitehan meikällä tuolla Twitchin puolella olisi tällä hetkellä, että meikä saisi siellä rikottua ton 400 followeria, joka on semmonen virstanpylväs, minkä itse haluaisin tässä tulevan vuoden aikana niin rikkoa. Ja semmoista. Eli käykää ihmeessä tsekkaamassa, kuten alussa jo sanoin, twitch.tv/maxfin. Ja iihän on taas ykkösellä, koska joku on vienyt sen iin. Mutta maxfin silti. Lähdetään sitten seuraavaksi puhumaan meikän YouTube-kanavasta ja minkälainen tilanne täällä YouTuben puolella on tulossa. Eli meikä nytten lähdetään nyt siitä syystä, että minkä takia meikällä on ollut tää YouTube-kanava aika hiljainen, on lähinnä se, että meikällä alkoi työelämä. Työelämään siirtyminen on ehkä suurin syy, että mikä niin kuin pysäytti ja hidasti. No melkein käytännössä pysäytti, en meikä ole kuitenkaan nytten pitkää aikaa tehnyt kunnollisia videoita. Mutta nyt olisi taas tarkoitus päästä. Meikällä on nytten tullut se fiilis, että nyt olisi taas semmoinen kiva aika, että nyt voisi
nyt ollaan niinku työelämässä, ollaan tänne työelämään soluttauduttu silleen sopivasti. Oppinut vähän, että mitä kaikkea työelämässä tapahtuu, miten täällä toimitaan, jne, jne. Ja nyt niinku on silleen, että nyt voisi olla aika, että nyt taas takaisin YouTube-ratsun selkään ja hiha hiha hii, hipedi kipedi kapedis tekemään taas YouTube-videoita. Ja se on kuitenkin semmoinen, että meikä tykkää tosi paljon tehdä videoita. Se jotenkin tuo sitä lisää arvoa tähän, kun ei ole pelkkää pelaamista, vaan siinä on aina joku tavoite, että jos tulee jotain hauskoja klippejä, tulee ideoita mieleen, mitä niin kun haluaa jakaa maailmalle, tai ihan mitä tahansa tämmöistä, niin sen pystyy tekemään sitten niin YouTube-videon muodossa. Meikä ei itse henkilökohtaisesti ole mikään vlogaaja, ja välttämättä en ehkä edes tykkää siitä, että jos meikä vaan pelkästään höpöttäisi, meikä naama, suuri naama olisi vaan näkyville ja meikä vaan höpöttäisi tietystä asiasta. Vaan se on aina kiva, että siihen tulee tää gameplay-höystö aina päälle, koska meikä tietää, että tosi moni teistäkin, jotka tämän videon tulee katsomaan, ovat gamereita. Ja te paljon mieluummin katsotte sitä videoa, kun että siinä on gameplay, kun että siinä olisi pelkästään minun naama. Joten sen takia jatketaan tällä samalla periaatteella, mitä tällä kanavalla aikaisemminkin on mennyt, eli kommentarymuodoissa. Eli gameplay on siinä taustalla pyörii ja meikä höpöttää sitten asiasta kuin asiasta, mikä riippuen mikä sitten onkaan. Ja ehdottomasti laittakaa kommenttia, jos teillä on joitain aiheita, joitain pelejä, mitä te mahdollisesti haluaisitte nähdä. Ja NHL 13 ei ole yksi vaihtoehto, sanotaanko näin. No itse asiassa voisi olla vaihtoehto, jos meikä löytäisi jostain PS3 ja NHL 13. Mutta ainakin eikä nyt ainakaan heti suoraan laittako sitä, että NHL 13 videoita. Ehkä joskus vielä tehdään lisää NHL-videoita, kenties 2023. En tiedä, katsotaan niitä sitten. Mutta laittakaa ihmeessä kommenttia, että minkälaista videotyö haluaisitte mahdollisesti nähdä. Siis pääasialliset videot, mitä meikä on ajatellut tehdä, niin on nimeään tämmösiä kommentaruja aiheista, jotka meikää henkilökohtaisesti kiinnostaa. Sitten peli niin kuin arvosteluita, mitä nytten on tehnytkin muutamia, tai tässä nytten on esimerkiksi just tässä nytten viimeisin video Call of Duty Vanguardista, niin beta-mietteitä, niin sen tyyppisiä videoita, ja siis niin kuin jatkaa silleen, että Battlefieldistä nytten totta kai tulee, Far Crysta tulee, siinä ei toki tule beta-mietteitä, vaan se on ihan peli, review, ja niin kuin tämmösiä. Ja mitä sitten kaikkea muuta keksitäänkään, jotain kompilaatioita, striimistä mahdollisesti. En tiedä, laittakaa ihmeessä kommenttia siitä, että mitä te haluatte nähdä. Aikataulusta sitten niin meikä on sillä tavalla, että meikä ei välttämättä rupea niin kuin ihan aktiivisesti puskemaan videoita, sanotaanko nyt näin, että joka päivä tulisi tai joka toinen päivä tulisi, vaan meikä ajattelee sillä tavalla, että silloin tällöin. Mitä se sitten tarkoittaakaan, niin sanotaan nyt silleen, että kuukaudessa olisi tarkoitus, että vähintään 2 videoa tulisi pihalle. Eli ei nyt sillä tavalla, että yksi per viikko, vaan silloin tällöin. Sanotaan nyt näin, että se varmaan, että päätavoite on kuitenkin, että 2 videoa kuukauteen vähintään. Totta kai voi tulla enemmän, jos esimerkiksi pelejä tulee ulos enemmän, tai jos meikällä on jotain niin kuin, ajankohtaisia aiheita, jotka meikä haluaa välttämättä heti nyt saada, niin silloinhan meikä tekee sen. Sitten totta kai, jos tulee jotain niin kuin striimikompilaatioita, kaikkea tämmöistä, mitä kaikkea näitä nyt voikaan tulla, niin niitä sitten tehdään sitä mukaan, kun niitä tulee. Eli en pidä niinku semmoista niinku painetta yllä itselläni, että nyt on pakko, joka päivä on pakko saada video ulos. Perkele saatana, piip, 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 ois pitänyt nuo piipata, mutta kyllähän työ nyt tiedätte, että kiroilu on sallittua. Kiroilu on hyvästä silloin tällöin. Päästään vähän huuruja pihalle. Mutta joo. Tämmösiä ajatuksia meikällä tällä erää, eli tosiaan käykää ihmeessä katsomassa meikän se Twitch-kanava. Siellä tosiaan voidaan heittää sitten läpään Deerusta jutella, katella vähän, että minkälaisia pelejä on, pelailla pelejä, kenties pelata jotain pelejä yhdessä. Mitä ikinä me keksitäänkään siellä, se Twitch on ja livestreamaus on mahdollisuuksien maailma siinä, missä toki YouTubekin. Ja ottakaas hetki, nyt kyllä aivastus. Heti pelejä. Ei! Anteeksi. Mutta joka tapauksessa siis
ihan niin kuin siellä pystytään sitten keksimään ihan mitä tahansa. Joten käykää ihmeessä tsekkaamassa. Ja tota, mielellään tehkää sillä tavalla, että jos vaan mahdollista, niin käykää followaamassa silloin, kun meikä on livessä. Niin meikä voi henkilökohtaisesti kiittää teitä siellä paikan päällä. No tämmösiä ideoita siis Twitchistä ja YouTubessakin siis näin ollen, että minkälainen on tämän kanavan tulevaisuus. Kanava ei ole missään nimessä kuollut, vaan se on ollut niin sanotusti talviunilla, pidemmillä semmosilla. Hibernation. Joten tästä on hyvä taas jatkaa. Max vinkittää kuittaa tältä erää, laittakaa ihmeessä kommenttia, mitä ikinä haluttekaan laittaa. Terve, terve kaikille, jos vaan pelkästään haluatte terve sanoa. Mutta laittakaa ehdotuksia, ideoita, mietteitä, kommentteja. Max vinkittää kuittaa tältä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Mitä ikinä teenkään, se on siihen asti. Moi moi!